saada täällä videossa tietää. Nyt ollaan täällä Olavinlinnan sisäpihalla. Ja on tosi hienoja veistoksia. Veistäjät on tullut aina Mongoliasta saakka. Ja myös suomalaisia. Todella mahtavan näköistä. Käy Aleksanteri hakemassa. Mahtavia veistoksia. Joo, joku on osannut tehdä tuonne suojaan. Tuo onkin hyvä idea. Ei ole vesisateelta piilossa. Siinä on keskeneräinen mikki. Siinä on sudenpentuja, kaksi kappaletta. Ne on sudenpentuja, Akuankan sudenpentu hahmoja. Ja puitteethan mitä hienoimmat. Siinä on ulvova Pluto. สถานที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวสวอลินน่าของประเทศฟินแลนด์ Mahtavia veistoksia. ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe สาวอีสานฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณค่ะ Jäästä tehty liukumäki.
Ollaan tultu tänne Ankkalinnaan, Olavinlinnaan. Mennään Roope Ankan jäinen hahmo siinä.